Jes. Ryminällä tultiin ja ryminällä mennään. Eka osakilpailuvoitto tuli eilen ja tänään tuli toinen osakilpailuvoitto päivän parhailla pisteillä. Ei riittänyt rahkeet sit enää tähän. Juu. Oltiin ehkä vähän liian innokkaita näissä ja aika loppu kesken jossain. Menestystä tuli ja sitten tuli näitä alamäkiä ja yllätyksiä tulee sattumaan muillekin tiimeille tulevaisuudessa, mutta eteenpäin nyt sitten, että meillä odottaa nyt saunat ja oluet ja meillä on hyvä fiilis tästä lähtee ja helvetin hauskaa meillä on ollut. Pääsee kotiin lämpimään nukkumaan. Kyllä. Yes. Loisto. Kokemus. Sitä tultiin hakemaan. Kokemusta se Olisi saatiin. ehkä vähän pitempään vielä voitu olla. Sanotaan, että muilla on ehkä vahvuuksina se, että ne tunsi etukäteen. Me ei tunneta toisiamme, ei tiedetä vahvuuksia, heikkouksia. Voi olla, että menee ohjeet vähän erilaisesti kuin muilla. Muut tuntee tietää. Loistavasti meni ja loistavaa oli. Hyvä. Ei saatu illalla silakkapihvejä. Tullaan seuraamaan huomenna. Yes. Joo. Hei hei!